Ja toinen välierä ottelu, Hurrikaani Etta paketoitu Ettalle 3-1. Ja Joonas Jokela ja Antti Ropponen sekä päävalmentaja Olli Kuoksa on nyt tällä hetkellä paikalla. Siellä on vielä Heino Jussilla ja erotuomaritarkkailijalla Salosen Jaamulla jonkin sortin dialogi menossa. Voi, me ei ehditä saamaan Jussia tähän hommaan ollenkaan, mutta ei se mitään. Niillä on iloisia omaa hauskaa. Joonas Jokela, eilen lähes täydellinen peli, tänään täydellinen peli, 30 pistettä tänään, eilen taisi olla vaan 29 tai sillai, noin 80 passia yhteen vuorokauteen. Painaako yhtään jaloissa nyt peliä? Ei. Tänään hei 3-1 voitto, oli värikäs peli, oli varmaan semmoinen peli, missä niinku tykkäs olla itsekin pelaajana. Kuvaile hiukan, mitä tänään tapahtui, missä te olitte paljon parempia ja missä jäi vielä petrattavaa ensi viikolla? No ihan mahtava meininki, ylipäätään siis kotiyleisö tosi hyvin mukana täällä, niin on tosi mukava niin pelata ja sitten kentällä semmoista pientä suunsoittoa verkon läpi, niin aina mukava tämmöinen playoff-fiilis ja eihän niin kaveria tosi paljon parempi olla missään, että aika tasapäin tässä tapellaan joka pallosta ja tänään käynti meille ja meille Hurrikaani. Niin, pelataan tämmöistä playoff-sarjaa. Lauantai, sunnuntai, peräkkäiset päivät, sama on odotettavissa, tai onkin keskiviikko, torstai, joulussa joka tapauksessa, niin onko näihin helpompi latautua? Siinä tulee sitä suusoittoa jo eilen, morjastellaan siinä ja isketään silmää, ollaan epäeettisiä ja tuhmia, niin onko nämä sellaisia kunnon vääntöjä, mihin niin 20-kymppinenkin vähemmän kokenut sit syttyy ja rupeaa hakkaa palloa tuohon rataan kuin tänäänkin? No kyllä, että näissä niitä niin miehiä periaatteessa mitataan ja tulosta katsotaan, että ei sille niin lokakuun matsilla on ollut niin paljon merkitystä kuin tässä vaiheessa, että kuitenkin se on niin kuin, joka peli on tärkeä ja niillä niin mennään jatkoon tästä ennen. Tässä kauden mittaan Jokelan oma trendi on ollut nouseva koko ajan. Sä oot hiukan tommonen niin kuin Kuoksan Ollin kruunun jalokivi ollut 3 vuotta, niin rupeeks nyt olemaan semmoinen tilanne, että koneesta otetaan ja saadaan nyt kaikki irti, mitä siellä on? No en mä nyt ainakaan ihan hirveästi enempää saa tästä viestä tällä hetkellä irti. Kyllä me niin kuin on pystytty toki se nuori mies, niin jos ei kehittyisi, niin jotain suomesti, mutta niin kuin, joo, kyllä me on menty eteenpäin 3 vuotta ja toivotaan, että mennään pitkälle vielä. Keskiviikko torstai pääsette kotiareenalle. Muuttuuko pelaaminen, pelitapa johonkin vai lähdettekö leijalla haastamaan ja sitten raivoisa puolustuspelaaminen siihen sinetiksi? No en mä usko, että tässä mikään muuttuu voiton jälkeen. Selvä, kiitos Joonas. Ja kapulaa toiseen päähän. Toinen kotimainen huippuhakkuri eli Antti Ropponen. Jokela tapaa 30 pistettä tänään. Miltä se tänään tuntui pelata? Joo, ihan perus playoff-vääntöä. Niin, siinä sattui ja tapahtui. Pari ensimmäistä erää annettiin kaverille tai kaveri otti ne. Löytyykö tuon kahden ensimmäisen erän tappiotilanteeseen joku yhteinen nimittäjä? No, Jokelalta mitään pois ottamatta, mutta kyllä toi meidän torjuntapuolustus ja muutenkin tämä kokonaisuus oli aivan perseestä, että kyllä meidän pitäisi pystyä paljon parempaa siihen ja tällaista niin kun pystytään niin ratkoa joku tuen paikka, niin meidän kyllä pitää ratkoa niitä ja tämmöisiä, mutta niin kuin tuossa vastasin ekaan kysymykseen, niin kyllä tämä on perus playoff-vääntöä ja tämmöistä, niin ei tässä mitään, tässä on vielä paras neljästä, niin varmasti siinä näkee, että kumpi on parempi. Onko kaveri tehnyt jotain eri tavalla runkosarjan peleihin verrattuna? Onko se yllättänyt Olli Kuoksa jollain tavalla pelitaktillisilla jutulla vai mennäänkö tällä niin kuin juna eteenpäin aina samalla tyylillä ja jompikumpi voittaa? No en mä tiedä, se on vaan tuossa ihan täysin tuossa pääkopassa, että kyllä pystytään varmasti parantamaan tästä, että kyllä varsinkin siis, että niin kyllä ne on parantanut tosi paljon tuosta runkosarjasta, niin kyllä meidän pitää pystyä vastaamaan siihen paremmin, että kyllä pystytään siihen niin kuin hoitaa näitä otteluita päivästä toiseen vastustajasta riippumatta. Selvä, kiitos Antti. Hakkuri saa lähteä vaikka suihkuun. Noin. Kiitos Joonas, kiitos Antti. No niin. Jotain on viime yönä tehty oli oikein siellä majaa paikassa siskon perissä Anssin kanssa, koska tänään tuli 3-1 voitto. Tiedätkö, että aivan sama rata kuin eilen?
lopputulos vaan oli teidän kannalta parempi. Niin. Joo, varmaan. Varmaan näin, että ei niitä viime yönä tehty, että kyllä ne on tehty siellä heinäpään rinteessä tuosta toukokuusta asti, että Lappalaisen Markulle vaan iso kiitos, että on saanut joukkueen tuommoisen fyysisen kuntoon. Niin, mitä se kysyy? No jatketaan sillä, että miksi te voititte 3 erää ja Hurkan 1? No kyllähän me pystyttiin tuhoamaan heidän vastaanottoon ihan totaalisesti. Ei siinä niin kahta sanaa, että ei tuollaisella vastaanotolla pysty voittamaan meidän torjuntapuolustus. Niin, te olette nyt kaikki siirtynyt leijaan ja se näyttää tulosta. Se ei välttämättä ole näyttävää, mutta se on tehokasta. Onko tämä näin yksinkertaista? Kaikki muut joukkueet on täällä käynyt. Ja pelannut Hurkania vastaan 17 kertaa nyt putkeen ja hakannut päätä seinään ja sitten tuutte Oulusta asti ja syötätte leijalla sit oma paketti. Niin, eikö se... Se, niin kuin sanoit, niin se voi näyttää vähän tyhmältä. Että niin kuin pyöritellään sitä palloa sinne toiselle puolelle. Meillä on oma tapa pelata, jota me käytetään ja uskon, että se vie meitä eniten eteenpäin. Sitten on pakko ottaa kantaa myös siihen asiaan, että tänään molemmat valmentajat olitte ihan liekeissä, lähes kirjaimellisesti. Mitä tuossa noihin punaisiin korttiin? Te saitte 2 kerralla, sitä ei edes loimaalla koskaan nähty, vaikka monta kertaa sitä on yritetty, niin mistä noi tuli? Saitteko selvyyden siihen? No minä olin aivan sen, että en missään liekeissä ole aivan cool. Mutta mä sain punaisen kortin. Syy, tuima katse. Arssi Hakala, punainen kortti, peukalon näyttö. Eli keskiviikkona silmät kiinni ja Anssi ilman peukaloita. Onnea kotimatkalle ja keskiviikko torstai tuplapeleihin Ouluun. Sitten Jussi. Ottelusarjaan 1-1 ja lähdetään tavallaan niin kuin nollatilanteesta kohti Oulua. Ennen kuin ajatellaan ensi viikkoa, niin summaa tämän illan ottelu. Olisin sanonut olennaisen tuossa äsken, että me oltiin koko peli köysissä heidän syöttöpelinsä kanssa ja syöttöpeliä meidän oma vastaanotto. Että tuskasta oli peli oman vastaanoton jälkeen, että se oli se suurin ero tänään. Kolmaskin erä näytti menevän oululaisille. Sitten tultiin tasoihin ja sitten pelattiin oikein pitkän kaavan kautta se 3. erän loppu. Siinä ehkä kylvettiin jo 4. erää ja koko ottelun ratkaisua. Mikä meille jäi tuossa viimeisessä pallossa hampaan koloon? Mitä siinä tapahtui, mitä tuomarit perusteli ja miten päävalmentaja Jussi Heinosen näki? Enemmän sitä nähnyt. Että se voitti. Sitten vielä Ouluun, keskiviikko torstai. Mitä? Muuttuuko mikään? Sanoit, että vastaanotto oli meillä nyt hiukan heikompi. Onko se onnen avain, että saadaan vastaanotto kuosiin, niin päästään hyökkää paremmin? No se pakko parantuu, ei me tuollaisella vastaanotolla olla pärjätä ehtan tasosta torjuntapuolustusjoukkuetta vastaan. Mutta tämä hokkos pohkos temppuja, että olemme ennenkin tällä kaudella saatu vastaanottoa kuntoon jonkun huonon pelin jälkeen ja niin saadaan. Selvä. Kiitos Jussi, kiitos Olli.